Onks ne tota... Ei ku mites tää lähtee? Se lähtee taakkeelta. Älä sinne pura niitä. Koita tuupata ne sinne talliin. Aiku oho. No, meni jo. No, sä... Mitä vittua? Mika? En tiedä, mä oon vähän jumistes. Kato, kun tulee hienoa. Mika? Se lähtee takaisin sinne, missä tulikin. Mika? Tuota... Joo. Mika? Tota... saat kohta tän kurottajan takas. Sä saat... siivota sotkus. Ota meinaa tän nyt tästä ja... Oho, ne lentelee edelleen tuolla. Kato joo. Miika, mitä vittua? Automatisoitu tää koko projekti. Tota, mitä jos mä en saakaan noit kiinni? No mä... toivon, että sä saisit ne kiinni, mut... Onks sä niinku vapauttanut ne niinku täysin siitä? Joo joo. Ne on tuolla järvessä. Siis ihan luki, että... Mika? Nyt on Jussille kontenttia. Otas kun käydään vähän nappasees tosta kylästä, niin... Ihme miseliinukko paali tää tällä. Uihi! Katsotaan, jos me saadaan ne kuriin siitä. Uppas tänne. Uihi! Mä kyllä sain niistä kiinni hetken. Oi. Kun on paini ottelu. Kato, ettei ne mee sinne jorpakkoon. Mä yritän ottaa ne tohon takas tohon sun. Ui. Sulla on nyt tässä joku juttu. Ne kyllä hetkeks rauhoittu. Mä en sosu niin. Ennakointia. Odottakaa! Oho! Sähän purit sen. No niin, siinä on sulle... siinä on sulle urakka! Mä lähden jatkaa omia hommia. Mä toivon, että paalit on tuolla tallissa varastossa sit, kun mä tuun takas, et... Ei mitään. Joo, ehkä se on parempi, että jatkossa tehdään vaan kurottaja.